Moikka! Mä oon Riikka ja tää kanava on Palasia Aristamme Neule-kanava. Tämä on vähän tämmönen erilainen video. Mä oon ajatellut tässä jo pitemmän aikaa, että mä haluaisin virkata ja tehdä jonkun kirjovirkkausprojekti. Ja sitten mä ajattelin, että siinä kestää niin kauan, niin mä voisin tehdä tämmösen erillisen video siitä ja näyttää tällä videolla teille sen koko projekti. Ja mä otin täältä malliksi tämmösen laukun, jonka mä oon joskus virkannut. Tässä on siis ollut nuo sangakki ja sitten täällä on ollut vuori, mutta mä oon irrottanut ne ja täällä on nyt projektipussi käytössä mulla. Eli tähän mä oon käyttänyt pylväitä ja tässä on kolmia eri väriä. Vähän vaatis pesua, kun tää on ollut niin paljon käytössä, mutta tää on siis tämmönen kirjovirkattu pussukka. Ja sitten mä oon tehnyt pari muutakin, mutta ne mulla ei ole tässä, että yksi on lasten käytössä. Ja yksi on sitten tuolla mun neuletarvike semmoisessa laatikossa, niin mä en jaksa sitä sieltä hakia, mutta mä voin laittaa tähän viereen kuvat niistä. Eli mä oon käyttänyt ihan vaan kahta väriä, tai sitten tälleen kolmia väriä. Ja nyt haluaisin virkata jonkun tämän tyylisen. En osaa vielä sanoa, minkälainen sitä tulisi, mutta todennäköisesti se tulisi näillä pylyveillä, saisi niinku nopeampaa aikaiseksi. Ja voi olla, että siinä voisi olla kolmia väriä. Mutta mäpä nyt näytän, että minkälaisia lankoja mulla on. Eli suuri osa näistä on tämmöistä liinakalalankaa. Tää on siis 12 säikeistä ja tää on ihan puuvilla. Joku näistä taitaa olla Novitan, mutta suuri osa on tuota. Eli mulla on tämmönen vaaleaharmaa ja sitten tämmönen keskiharmaa. Sitten on valkoinen, musta. Sitten on keltainen. Tästä on tehnyt pari liinaa, ja tää onkin aika vähissä. Ja sitten on vielä tämmönen mintunviheriä. Eli tämmönen kasa mulla on näitä. Ja näistä nyt voisin sitten yhdistellä mieluisia ja tehdä jonkun pussukan. Sitten voisin näyttää mun virkkuukoukkuja. Kun mä en yleensä virkkaa enkä näytä näitä, niin mulla on tämmönen pussukka. Ja täällä on sitten virkkuukoukkuja. Osa puuttuukin täältä. Täällä on ollut tommoset värikkäät. Ja sitten mulla on täällä irrallaan muutamia semmoisia, mitä mä yleensä käytän, että näitä metallisia käytän vähän harvemmin. Niin täältä otan sitten sopivan koukun. Pitää tarkistaa noista edellisistä projekteista, että minkä kokoisia niissä on ollut. Ja sitten mulla on tässä pinokirjoja, joista mä voisin vähän katsoa tuota mallia. Eli mulla on näitä Mollamilsin kirjoja. Eli täällä on nämä tämmöisiä virkkurikirjoja. Näissä on siis erilaisia näitä kuoseja. Ja joskus on täältä tehnytkin näitä siksakkeja ja pystyraitaa. Eli tämmöiset mulla on. Ja sitten mulla on tämä Laineen langankirjoja kirja. Ja täältä mä oonkin tämmöisen pussukan, mikä tässä kannessa on, niin semmoisen on virkannut tästä kirjasta. Eli mä palaan nyt tutustumaan näihin kirjoihin. Voi ottaa teidät mukaan siihen ja sitten katsotaan, että millä langoilla mä alan virkkaamaan tätä. Thank you.
päätyi siihen, että mä teen tämmöisen saunapussin. Ja tässä on tuo 18-säikeinen kalalanka ja mulla on sitä 12-säikeistä, niin mä otan sitten 2 mm kouku. Ja mä väriksi otin nyt tämmöisen keltaisen ja valkoisen. Näitä on vähiten, mutta mä teen sen kokoisen pussukan, mitä näistä tulee, ja tasaa sitten tämä 2 mm koukku. Eli näillä lähdetään liikkeelle. Mä nyt aloitan tämän pussukan täällä. Eli yleensä eka aina virkataan näitä ketjuslimukoita ja sen jälkeen yhdistetään pyöräksi. Ja sitten aletaan tekemään niinku sitä kirjovirkkausta samalla. Joskus mä oon tehnyt silleen, että mä oon tämän ketjuslimukkaketjun molemmilta puolilta nostanut niitä silimukoita, että sitten ei tule sitä pohoja saumaa, mutta toisaalta sitä tulee jämäkämpi, sittenkö siellä pohoja saa se sauma. Ja tästä tulee nyt pikkusen pienempientä tuossa ohojaisa, kun tämä on huompi lanka, mutta se ei haittaa. Mä en tiedä vielä, että mihin käyttöön tämä tulee, niin ei haittaa, että tästä ei tule just tuon ohojen mukana. Mutta mäpä kuvaan teille tätä projektia, kun tämä tästä etenee, ja kuvaa sitten valmiinakin tämän pussukan. Mä oon nyt pikkusen matkaa virkannut tätä ja hoksasin tässä semmoisen, että tuo keltainen on vähän paksumpaa, että tuo valakonen. Keltainen oli 12 säikeistä ja valakonen on 9 säikeistä, mutta ajattelin, että ei se haittaa. Mä nyt jatkan kuitenkin tätä. Ja sen verran haluan vielä näistä videoista sanoa, että mä kuvaan näitä täällä arjen keskellä. Ja meillä on täällä lapsia kotona ja pyyhkikone pyörii ja tiskikonekin voi olla päällä, että voi olla semmoista muutakin elämää tässä, mutta tärkeintä kuitenkin on tää mun virkkausprojekti ja sen eteneminen. Joten ihana, kun sä oot tullut kattoon tätä ja toivottavasti viihdyttää mun virkkausmatkan mukana. Mä ajattelin tulla näyttämään teille, että miten tää mun virkkaus etenee. Eli mä siis virkkaan tätä tämmösenä pyöriänä ja sitten mulla on tässä kerroksen vaihtumiskohta. Ja tosi mukavasti oon saanut nyt muutaman päivän aikana tätä tehtyä. Huomaa kuitenkin, että tuo valakonen lanka on vähän ohuempi kuin tuo keltainen, mutta ei se mua haittaa ja mun mielestä tästä tulee tosi ihana. Oon yllättänyt se, että kuinka nopeata tästä etenee ja kuinka mukava tätä on tehdä, kun en ole aikoihin virkannut. Mä ajattelin tulla teille taas päivittää, että miten tämä virkkausprojekti etenee. Eli mä oon tehnyt tänne eka tämän puolikkaan kuin jo, sitten oon tehnyt kokonaisen ja nyt oon tehnyt suunnilleen puolikkaan. Ja tästä tulee siis vielä tämä viimeinen kokonaan ja sitten tämä alkaa olla valmis. Ja virkkaaminen on mulle semmoista, että mä en pysty virkkaan tätä ilman, että mä katson tätä työtä. Eli mä joku koko ajan katson työtä ja siksi tämä onkin vähän hitaampaa. Mutta mut on kyllä taas yllättänyt se, että kuin nopsaa mä saan virkattua ja että kuin mukavaa tämä sitten lopulta on. Että kirjovirkkaus on semmoista, että kun tässä koko ajan vaihtuu tämä kuvio ja sitten kun tässä on pylyväitä, niin tämä tulee niin kuin tosi nopeaa. Niin jotenkin tässä pysyy tuo mielenkiinto tosi hyvin yllä. Ja ei mua ole haitannut, vaikka näistä tämä toinen lanka on vähän paksumpi. Että se ei niin kuin tälle virkatessa kuitenkaan tunnu. Ja sitten tästä, kun mä oon kuvannut tätä nyt muutamana päivänä, tätä videota, niin tämä on ollut kivaa vaihtelua. Mä oon tykännyt tästä, mutta sitten toisaalta tämä on vähän semmoista haastavaa, että meillä kotona kuitenkin aina on muitakin täällä paikalla kuin minä. Ja sitten aika monesti on tiskikone tai pyyhikone päällä. Ja sitten on vielä vaikea, että missä olisi semmoinen hyvä kohta, jossa voisi kuvata, että saisi äkkiä tuon puhelimen ja tuon jalustan ja sitten pääsisi kuvaamaan, että ei tarvitsisi siihen käyttää enempää aikaa. Niin vähän se on tuonut haasteita, mutta on kyllä ollut kiva kuvata teille tätä projektia ja aion kuvata tämän teille loppuun. Mulla ei siis ole tätä oikeasti enää hirveänä virkkaamatta, että saan tämän varmasti valmiiksi tässä seuraavan viikon aikana. Eli mä oon nyt suunnilleen viikon tätä tehnyt, niin on näin paljon saanut tehtyä. Onhan tässä sitten ne viimeistelyhommat, että tää pitää tältä pohjasta omilla kiinni. Ja sitten mä en tiedä, laitanko mä tänne nepparit vai laitanko mä vetskarin tänne yläossa. Mutta tälleen tämä täällä etenee. Ja mä otan teidät taas sitten muutaman päivän päästä mukaan katsoa, että millä mallilla tää sitten on.
mä saan nyt valmiiksi tämän pussukan. Eli tää pitäisi nyt omella tuolta alhaalta. Ja sitten tuossa ohjeessa lukee, että tähän tarvitsisi kanttinauhaa tähän ylös. Eli tukemaan tätä. Ja sitten siinä on semmoinen neppari. Ja sitten tuolla on tuo nahkahihina. Mä en nyt vielä tiedä, että miten mä sen teen, että laitanko mä sinne jotakin pahaviketta. Täällä on muutama näitä kerroksia, että siinä on vaan tuota valakosta. Ja sitten hoksasin nyt tuosta kuvasta, että täällä kulkee koko ajan mukana tuo mustakin. Että tämä reuna on siksi mulla vähän tämmönen löysempi, niin voisi olla hyvä, että siihen laittaa jotakin. No täällä keskellä se ei kyllä haittaa, että siellä on vähän tommonen löysempi kerros. Mutta nyt vielä viimeistelyt, niin tää on valmis. Mä ompelin tuon pohjasauman tuolla valkoisella langalla ja neulalla tuolta nurjalta puolelta. Ja tuossa tuli kyllä ihan siisti. Ja sitten voitaisiin vielä katsoa, että paljonko tää painaa. Eli mä en ole erikseen katsonut nyt, että paljon meni keltaista ja valkoista, mutta yhteensä painaa 81 grammaa. Ja tässähän on periaatteessa käytetty tätä valkoista vähän enemmän, mutta kun tuo keltainen oli paksumpaa, niin voi olla, että painollisesti niitä on mennyt aika lailla sen samaan verran, eli 40 grammaa kumpaakin. Kattokaapa, mikä mulla on täällä valmiina. Eli tää pussukka on nyt valmis. Mä laitoin tänne tämmöstä nauhaa, mutta tää ei ollut kyllä kanttinauhaa, vaan tää oli ihan vaan tämmöstä niinku pyyherenksunauhaa. Sen ompeli käsin, neulalla ja langalla tänne pussukan reunaan. Sitten täällä on nepparit. Ne oli tämmöiset, mitä kotua löytyi, eli tämmöiset aika pikkuset, mutta ajattelin, että ne varmaan passaa hyvin tänne. Ja laitoin niitä kaksi, niin pysyy kiinnittämään ja sitten kuitenkin ne ei ole niin kuin liian tihiä. Ja tää paino tosiaan sen 80 grammaa suunnilleen ja tää valakone oli 9 säikeistä ja tää keltainen oli 12 säikeistä. Eli vähän eri paksuiset ne on, mutta tässä lopullisella työssä se ei kyllä näy mitenkään. Siinä ohjeessa oli tässä semmonen renksu. Mä en löytänyt mitään semmoista, niin en ainakaan vielä laittanut sitä tähän, mutta tässä tuli kyllä tosi hyvä. Ja tää tuntui tämä pinta, että tää joustaa tälleen, varsinkin siinä kohdassa, jos oli vaan tuota valakosta. Nyt kun tähän laittoi tämän nauhan tänne reunaan, niin tää ei jousta yhtä ja tää on kyllä tosi napakka. Ja koukkunahan mulla oli tässä tämmönen 2 mm koukku, eli aika napakoita pylväitä tuli tähän tehtyä, mutta tää oli kyllä ihana projekti ja oli kiva kuvata tätä teille. Eli kerro tuohon video alle, kiinnostavaa kun sua tämmöiset erilaiset etenemisvideot, että miten joku yksittäinen projekti etenee. Tätä oli tosi kiva kuvata ja voisin joskus muulloinkin kuvata teille jonkun tämmöisen, että ei aina ole ne valmiit ja keskeeräiset työt. Tietenkinhän tää vaatii multa vähän enemmän. Ja kuten olette kuullut tämän videon taustalla, niin täällä on aina muitakin kotona kuin mä kuvaan, mutta ei anneta sen häiritä. Eli ihana virkattu pussi on nyt valmiina ja pääsee joko lahjaksi jollekin tai sitten täällä kotona jonkun käyttöön. Katsotaan, minne tämä päätyy. Mutta kiitos kun katsoit tämän videon. Käy katsoa Instasakin, sieltä löydyt nimellä Palasia arjestamme. Ja tilaa toki tämä kanava, jos et jo tilaa, niin saat sitten aina tietoa, kun tulee uusia videoita. Kiitos ja ihanaa marraskuun jatkoa. Moi moi!